tonne ylös. Eli heti vaan kun päästään hyppään, niin hypätään. Mikäs talo se nyt sitten on tuolla? Oi, kaksi. No siis voidaan vaihtaa tota tohonkin. Mä luulen, että noissa saamari siilohommissa ei ole kyllä mitään luutti. Vähän vaikuttaa selattelta. On tien niin. Jaha, tähän tulee muitakin. Tää sama. Jep. Telli. Se on mukava, mä oon maassa ihan just. Mä oon täällä katolla kans. Mä ei vittu, mä tulin muuten eri paikka. Mä luin tän jarkkaan. Perhana Rupperbandia. Ei vittu mitä paskaa, tää toi lähti juokseen mua karkuun. Juoksee mäkeen ylös tonne sua kohti. Mulla ei oo mitään muuta kuin satana savukranaa. No ei tolla ei oo mitään tolla ajalla. Mulla on sikle. Mä tuun vastaan. Kaveri on. Kohta on täällä. Mä luulen, että se meni tohon Nortin taloille, mitkä tossa. Se oli semmonen afrotukkainen nainen. Joo. Hyppää kyytiin heti, niin mä hyppään rattiin sit, kun sä oot kyydissä. Aika miehekkää äänittäisi. Oh. Mä oon tällainen harrikkamainen. Auto, auto. Oh. Nousee ylös tähän mäkeen. Tulee tähän taloon, missä mä oon. Luuttaako se sua siinä? Varmaan. No, eipä paljon mitään saanut, ei ollut. Minähän se on? Fuck you, man. Tässä on kaveri. Kuolleena. Mä tapoin sen kaverin. Joo. Voitteko seuraan kaukana, että... Oliko siellä talon yläkerrassa näkyy sieltä aina sieltä? Minkä talo? Se punaisen talo. Ai tää mikä on nyt tässä etuvasemmalla? Ei, kun se mikä menee enemmän vasemmalla. Toi. Se punainen siellä. Näkyy siellä yläkerrassa äsken jotain. Mä väärin.
Oh. Silloin hän päässä sattuu tuon näreen kohdalle, niin silloin vielä laakas. Se oli niinku laakia vai niin? Ei ollut, kun knokkasin vaan. Ei, tossa luki äsken mun mielestä tuolla ylhäällä. Knokked. Knokked. Joo. Toveri. Meinaa, kun se näytti vaan ylhäällä ton kuolemanjutin niin tuolla oikealla yläkulmassa. Ei vittu, on mennyt ihan perilliästi. Eikä toika mennyt perilliästi. Toisaalta menee jo sisään. Ei mennyt. Ei mennyt vittu sekä juu. Huppu perin itteni matalaksi. Hei. Jaa, tää oli toinen porivaljakko. Ei ollut samaa paria. Mitään liikettä niinku näytä. Tossa on äijä. Missä? Kerro. Kerro suuntaan. Ah, tuolla. Saatko 130? Tuoli. Kertaa laakilla. Niin, mä kerkisin sitä 3 kertaa osuun. Joo, no, sen väliin. Aluekin tulee metin ylit. Ei, tuu vielä. Missä sen kaverisi läpsyttää? Ei missään. Se tää kuoli ihan suorilta. Joo. Oi oi. Aha. Nyt ampuu mua jostain. Tuolta. Mistä se vetää, kun 290 to. Kun mä en näe sitä. Siis tossa. Tuolla. 300 nyt. Kaveria en tiedä missä se on. Drone blokki. Saatko sä yhtään? Aika heikossa on. Näetkö sä? En mä näe sitä. Se on siinä sen vuoren reunalla. Reunaa vasten. Okei, sen saa mun saatana. Ei saa enää ketään, mä knokkasin sen. Nyt lähdetään alueelle. Vai putosiks sä jo? Mä putos. Kun mä en saanut sitä näköpiiriä, niin yhden kerran ja silloin se meni piiloon. Molemmat kuoli. Että mä selviin tästä enää. No käytä tota first aid kitti jos sulla. Ja ei oo enää, mä käytin sen jo no, äsken. Tossa on, ota toinen niistä. Ai sä annoit molemmat. No, anna, pidä nyt vaan. Käytä toinen ja tiputa mulle se toinen. Mennä. Aseet selkään vaan. Ei me ehditä noitakaan luuttaa saatana millään, kun pitkä on matka, ei kotia näe. Mä vähin käy minuuttiaikaa taas siihen edetä tässä. Että vittu, olis tarvinnut pudottaa sulle se 8-skope nuo. En mä tarvitse sellattia, mulla on 4-skope itsellä. Onks se raja siinä? On. Mulla loppuu nyt kyllä kaikki noi helat, että mulla kadottu bandageita enää joku 7.
No niin. Vittu, meni helaa tohonkin siihen. Ei olisi pitkä matka alueelle, mutta ei kuolen. Ui paska. Joo. Oi pas. Siinä kans. Oli korkea. Hyppää poka kyyti. En tulli. Kohta lähdetään ajelemaan. Tähän tullaan oikein hyttiin tällä kertaa. Tuo lavalla ei ole mitään mielekästä matkusta. Siellä ei pystyisi kääntyä tää 360. Mä en tiedä mitä. Ei, no sä istut selkäkaton vähän sillä lailla hassusti siinä. Mm. Terroristibussikin olisi tuossa kyllä, että ei sitä viitti ottaa. Mikäs? Jaa, sinun omat vehkeet kautta. Voimasavua puske. Kattokaa nyt. Hirveet voimasavut. Mopo. Pakko kiertää jotain hölmöä reittiä nyt vaan. Meillä loppuu tästä vehkeestä bensakin kyllä ihan kohta. Eli nyt. Tuolla suoraan rinteessä vasta. Mäessä juu, mä näen. Osuin siihen kerran. Mä en näe niitä enää. Autokin. Tapoin sen yhden niistä. En tiedä, kun mä en tänne osua siihen oikein en ollen. Se on se toinen sitten. Jossain siellä ylhäällä, mutta mun on pakko helata itteni. Ei näy, mutta alueellekin on matkaa taas meillä se. Tuu vaan, jos pääset. Joo. Nyt se on siellä meidän päällä. Missä suurin piirtein? 102. Sautiisti. Menee autonsa kohti. En mä näe autoa ollenkaan. 150 on auto. Se iso puu vieressä siellä ihan tässä. Tää oikean puolemmainen puu. Ei näy, ei näy. Autoa kohti, kun aluetta kohti on mentävä. Nyt sitä ampuu joku toinen. Meillä on niin huono sijainti tällä hetkellä, kun me ollaan alhaalla ja ne on ylhäällä. Mm. Alue puskee meistä ylitte ihan justiinsa taas. Taistelkaa toisianne vastaan, vaan hyvä. Don't mind us. Jääkää vaikka alueelle ulkopuolelle vielä, niin jää taas sekä. Tossa sautiistissä suoraan on kans. Perskuta. Päästiinpäs.
Joo, ja sitten taas osa munaravi jatkuu. On pakko mennä vähän kai ottaa näitä vastaan tätä ylhäältä. Tuolla menee missä? 170. Rinteessä vai? Rinteessä, joo, puolessa välissä rinnettä. Jostain se... Koivun vieressä. Mä en tiedä, jostain se ampui mua jo. En mä näe ollenkaan sinne. No, en mäkään näe sitä enää. Mutta ainakin se näkee mut, jos mä nousen. Pakko sun on vähän niinku nousta, kun toi alue tulee tuolta. Nyt sitä ampuu varmaan joku toinen siellä. Se tuskin ampuu nimittäin meitä toi ei. Ei. Kyllä se on. Aika huono pyssy sillä oli, kun ei se saanut muuta helaa. Kivi suoraan 130, mutta mä oon nyt alueen ulkopuolella, että vähän epäedullinen mesta mulla. Onks se, mahtaaks olla viesti? Ei näy ainakaan nyt. Nyt se juoksee tuo helvetin kaukana tuo mäen päällä. Ihan tuolla rinteen ylhäällä. Sä oot tiisti. Ihan rinteen päällä. Joo, mä näen kyllä. Näin kyllä, mutta... Tässä on tossa jossain... Mennään kohti aluetta täältä. Mä mun käyttää first aid kitti vielä. Ennen kuin... Mennä tuo alue tulee niin äkkiä siinä ylitte, kun... Käytettävä se nyt. Ääni, mutta ei vittu, kun ei se nosta tätä helaa niin korkealle. Se niitä. Apu sekin kai. No vittu, että nyt on lähellä tässä. Tuolla taloillako? Siellä se ainakin kuuluu. En näe vaan yhtään sinne. Hei, tuolta rinteestä 145 tulee nyt äijä. Knokkasin toisen niistä. Toi lentää taas toi toinen. Mistä se mut sai? En tiedä, sai mutkin samaan aikaan. Kattoo toi kilkami oikein. Eikö se ampunut?
Ja paljon meinaa, kun jos saapu sua ihan yhtä aikaa, niin... Tää ampu sieltä talosta. Talosta ampu, juu. Mä en siellä ketään nähny, vaikka mä koitin se... Mä en nyt nää vielä muutama mitään. Jaa, sillä oli noin helpot paikat tossa. Joo. Ei voinut mitään. GG. Joo. 4 tappoa mulle kuitenkin.